Morjesta morjesta ja tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa ollaan käymässä Auto 2018 messuilla. Mahtavaa, että on saatu Suomeen tämmönen näinkin iso autotapahtuma, missä pääsee koeajamaan autoja, missä on uusia malleja ja paljon tämmöistä autoaiheista tavaraa esillä. Ihan ensimmäisenä mua harmittaa, että mä en ite käynyt koeajamassa yhtään autoa täällä messuilla, mutta makiasti täällä oli kyllä harvinaisiakin autoja näytillä, sellaisia mitä ei varmasti liikenteessäkään hyvä jos joka vuosi näkee. Samaan aikaan täällä oli myös tämä autokorjaamomessu, mikä vähän aiheutti hämmennystä, koska sinne piti rekisteröityä päästäkseen sisälle. Ja se rekisteröityminen oli vähän silleen hassu juttu, koska siinä ei kerrottu yhtään mihinkä rekisteröidytään. Sitten se oli järkätty vähän huonosti tää, kun siinä pystyi rekisteröimään tietokoneella siinä paikan päällä, mutta kukaan ei kertonut siinä, että voit rekisteröityä myös puhelimella. En nyt ole ihan sata varma, että olisiko siinä ollut joku pieni kyltti jossain tai joku, että missä lukee, että voi rekisteröityä messuille myös puhelimella, mutta sitä ei hirveän selkeästi tuotu sinne esille ja se aiheutti siinä jonkin verran jonotusta ja ehkä vähän ärtyneisyyttäkin. Muuten messu oli oikein hyvin järjestetty ja siinä ei silleen valitettavaa. Mahtava juttu tosiaan, että pääsi myös autoja kokeilemaan, vaikka itse nyt en käynytkään yhtään kokeilemassa. Ja tuo on varmasti monelle todella hyvä juttu, että tuolla tapahtumassa pääsi kokeilemaan noita autoja. Esimerkiksi joku lapsiperhe, jollakka on vähän vaikea ehkä järjestää aikaa, että pääsee kokeilemaan noita autoja. Useampaa autoa, jos on menossa katsomaan, niin tuossa on kätevä pääsee yhteen paikkaan menemään. Siellä kokeilee ne autot ja mahdollisesti tekee päätöksiä ja ajatuksia, että mikä olisi se perheen oikea auto. Omia suosikkeja tuolla messuilla oli ehdottomasti Lamborghini Urus. Se on jotenkin hauskaa, että superautomallistaja tekee tuommoista katumaasturia ja onhan se nyt hieno auto. Olisi ihan todella upeaa päästä joskus kokeilemaan sellaista. Ja tämä ei ole Lamborghini ensimmäinen katumaasturi, minkä ne tekee. Lamborghinilla on tosiaan tehty aikaisemmin tuommoinen LM002. Sitä on tehty vuodesta 1986 vuoteen 1993, jos nyt oikein muistan. Hyvän näköinen peli sekin. Olisi upea edes nähdä joskus tuollainen. Kahtelin sitä Alfa Romeo Stelvioa. Siinä se punainen metalliväri. Aivan upean näköinen mun mielestä. Stelvio olisi ihan mielenkiintoinen käydä joskus kokeilemassa. Ja nyt kun tämä kanava on kasvanutkin aika mukavasti tässä viime aikoina, niin voisi lähteä tuolla autoliikkeestä kyselemään, onnistusko heille tehdä näitä koeajovideoita sitten näistä heidän autoista. Voitaisiin käydä kokeilemaan uusia, vanhoja, kaiken näköisiä ja semmosia, mitä te haluatte ja vähän ehkä, että mitä minäkin haluan. Kaiken kaikkiaan tuo Auto 2018 messu oli oikein hyvä kokemus. Ja suosittelen kyllä käymään ensi vuonnakin, jos sellainen järjestetään. Mutta joo, ei mitään. Heitä videolle peukku, jos tykkäsit tätä kanavatilaukseen, niin näet mitä kaikkea täällä tapahtuu. Me lähdetään kyseleen koeajoja ja nähdään ensi kerran. Morjens! Skip my breaks, I'm gonna make mistakes, I just wanna feel alive, it's just what I do when I'm out, so try